Hyvää iltaa. Mä tosiaan tätä remmiahinta tässä on asentanut koko viikonlopun. Aloitin perjantaina ja nyt on sunnuntai. Tämä on siis se Mersun remmiahi Eaton M62. Juu, se olikin semmonen homma, että no, mä tiesin, että se on vaikea sovittaa, mutta se olikin millipeliä. Eli tässä menikin ihan älyttömästi aikaa enemmän kuin mitä mä osasin edes kuvitella. Eli ekana mä otin laturit sieltä pois. Mulla on kaksi tämmöstä tuommoista perus 120. Oho, väärinpäin. Laturia siellä. No, mä otin nyt toisen pois. Tämä lähtee nyt pois. Ja tänne jää sitten nyt yksi laturi vaan. No siihen tulee kyllä sitten muutosta, mutta ei ihan vielä. Mutta kerron sitten joskus toiste siitä asiasta. Mutta joo. Eli ekana mä jouduin tekemään sille vakiolaturin paikalle se adapteri. No, se on tässä. Tää on ehkä noin 20. testikerta, mikä nyt niinku onnistui sitten. Eli tää on niinku, tää oli alun perin 4. Ja nyt se on tämän muotoinen, että tätä niinku on joutunut jonkun kerran muokata. Mulla meni tähän niinku puoli päivää tämän tekoon. Tässä on tommoset jatkoholkit, mitä täältä kiinnitetään sitten. Se näistä 4 paikasta tulee kiinni. Piti tehdä vähän vahvemmasta materiaalista, niin ei taivu. No, tässä on nyt se mun kakkoslaturin, mikä oli tuon ilmastoinnin kompressorin tilalla. Niin tossa oli sen adapteri. Niin mä siitä vähän sai apua tän tekoon sitten. Ei se käynyt ihan tietenkään kohilleen mennyt. Ton verran oli heittoa sitten reillä, kun mä tän mukaan tein ton adapterin, niin piti siirtää reilun sentin verran, että sai hihnalinjan suoraan. Ja siellä tosiaan oli niin vähäistä pelivaraa, kun siellä ottaa vetarit ja kaikki on vastaan pikkuhiljaa, niin tulee niin alas tämä remmiahin sinne. Hyvä, kun se näkee sieltä. Mutta joo, sitten mä aloin tämän jälkeen vääntää siihen noita laippoja. Elikkä mä tein ihan ekana mä tein tämän. Tämä on aika härskin näköinen. Tämä on imupuolen, se tulee tänne kiinni. Ja tässä on tää pakopuoli. Tämä on vielä vaiheessa niin kuin näkyy. Eli ekana mä tein nämä laipat pelkästään molempiin päihin ja sitten mä aloin tekemään tätä itse lähtöä. Tämä nyt on vähän tämmönen vielä, mutta kyllä tästä pikkuhiljaa edistyy. Ja käytin apuna tämmösiä peruspiirroksia, niin sai helposti tehtyä nuo laipat tuonne molempiin. Mutta tämänkin mä jouduin tekemään 4 osasta, kun ei ollut tarpeeksi isoa lattaa. Mä yritin tehdä mahdollisimman vähistä osista, niin piti tehdä tämmösiä kaikkia koevedoksia sitten. Mulla on vaikka kuinka paljon lisääkin, mutta mä en tässä pari nyt tässä näytän. Niin tämä on varten ja tuo oli varten ja kaiken näköistä. Niin. Ja rälläkälaikkoja meni joku 10 varmaan yhteensä, kun näitä värkkäs. Tämänkin mä tosiaan tein 1 osasta tän systeemi. Ja tämmösen putken vaan ja sitten mä vähän niinku paisutin sitä. Tää oli pakko tehdä vähän useammasta osasta, kun toi näin kaponen. Niin. Mutta kyllä tää ihan hyvin onnistui.
Niin mitähän muuten nyt sanokaan. Niin tästä bypass-venttiilistä. Niin tämähän oli Mini Cooperista. Remmiahetusta semmosesta. Niin 35 milli halkasijalla oleva. Niin tämä tulee sitten ennen tätä remmiahinta. Eli se ohittaa tuo remmiahtime. Elikkä mitenköhän mä osaisin selittää sen järkevästi. No, tämä tulee tähän noin. Sitten tämä tulee tähän näin. Ja tämä tulee tähän päälle. Ja se on tuossa. Tuo tulee 3 pultilla kiinni tuo bypass-venttiili, niin se on ruuvattu tänne näin. Mä oon tehnyt kierteet tonne. En tiedä näkyykö. Mut siellä on kumminkin kierteet tehtynä. Ja tämä tulee niinku. Tämä on noin suurin piirtein. Ja se on tämmönen paketti. Elikkä silloin kun mä vaikka otan pois tämän remmiahtimen käytöstä, tämähän on sähköinen. Tässä on tää magneettikytki. Niin kun mä otan sen pois käytöstä esimerkiksi, tai sitä ajelen normaalisti, niin eihän tuo remmiahtimen pakko tai no kun se ei ahda ollenkaan, niin silloin tää bypass-venttiili on auki. Että pienellä kuormituksella tuo venttiili auki, niin se ohittaa tämän remmiahtimen tästä. Ja tämä vähentää bensankulutusta ihan älyttömästi. Ja se pitää tämän viileämpänä, tämän remmiahtimen. Ja silloin tää on pakollinen just niin kuin tässä on tää magneettikytkin tossa. Sähköinen kytki. Niin tämähän ei pyöri ollenkaan tää remmiohi. Siitä kun se napsasee pois päältä. Paitsi tietenkin moottori pakottaa sen pyörimään jollakin lailla, mutta se kuormittaa sitä moottoria ihan älyttömästi sitten. Kun on tämmönen ylimääräinen vastus tuolla. Niin sen takia tämä on tästä tämä bypass-venttiili. Ja kyllähän hetki me ei toikin kanssa pähkäile sitä, miten mä ton teen tuonne. Juu, eipä nyt tässä mitään sen ihmeen päästä varmaan. Tämä tästä nyt pitää vielä tehdä tuo aikaa. Niin. Loppu. No juu, katsellaan sitä sitten myöhemmässä vaiheessa. En tiedä. Katsotaan nyt, toivottavasti tää nyt sopii sinne sitten, kun se on aivan niinku. Se on tosiaan aivan milleistä kiinni, että tää ylipäätään sopii sinne autoon. Kun tuo on niin kookas kumminkin tuo, jos on sen moottorin takana, niin siellä on starttimoottoria ja kaikkea niin tiellä. No, toivotaan nyt, että tuon sinne saadaan sovitettua ja saadaan ne ahtopusketkin sitten vettyä hyvin sieltä. Mutta juu, eipä tällä kertaa muuta. Jatketaan tästä eteenpäin lähiaikoina. Morjens! On kyllä erikoinen ajella nyt, kun ei ole latureita ollenkaan. 13.2 näyttää jännite vielä. On tässä nyt tunnin verran ajellut. Se taas tosiaan tosi erikoista, kun päästään kaasun pois, niin ei tää auto hidastu juuri ollenkaan. Et se jatkaa vaan rullasta vaikka kuinka paljon. Kun tässä oli melkoinen kuormitus aina, kun tässä oli 2 laturia ja sitten vielä remmiahi ja nyt ei oo yhtään mitään. Niin on kyllä niin jotenkin erikoinen. Ja tää kulkee ihan älyttömän pienellä kaasullakin nyt.
7 hetken kulutus. Tässä ei oo käytännössä mitään. Tää on kyllä erikoinen ajella nyt. No juu, eipä muuta. No hyvin kestää akusta kyllä ajella ilman lataustakin.